Nordstrandbrook-saarella. Vähän katselemme kallioita, näkyykö arjaa tuolla. Siellä se arja vilkuttelee. Ja siellä on Northcote. Uskaltaisi vähän lähemmäksi ajaa. Heillä on melkoinen tuuli. On melkoista myllerrystä. Tule kotiin ennen kuin tuuli vie. On ihan mahdoton ristiaallokko, arja tuolta huutelee. Tuu vielä vähän eteenpäin ja sivuun, ja tässä on aika hyvä paikka laskeutua.